Ja oikein hyvää joulukuun 9. päivää, arvoisat katselijat, on maanantai, väsyttää ihan jäätävästi. Maanantait ovat ärsyttäviä. Kertokaa ihmeessä, onko teidänkin mielestä, koska mua väsyttää paljon. Mutta tästä väsymyksestä huolimatta, tänään itse asiassa koulussa, täytyy kertoa tämä näin, niin me ollaan ostettu koulun vaan Naantalin kaupunki tai joku on ostanut meidän koululle 32 iPadia. Niin tänään saatiin ekaa kertaa koittaa niitä tai tehdä niillä juttuja. Ne on ollut siellä jo varmaan monta kuukautta, mutta nyt vasta niinku viime torstaina ekaa kertaa nyt otettiin käyttöön. Ja nyt mekin saatiin niitä sitä käyttää. Ja kun minä sen otin innoissani sieltä, niin heti ekaksi huomaan sen, ettei ole App Storea tai iTunesia siinä laitteessa, niin sitten ei, missä on kaikki pelit ja kaikki tollaset, mutta ei siinä sitten mitään mahtanut, mutta oli kuitenkin kiva tehdä niinku tehtäviä iPadilla, se oli kiva vaihtelua. Aikaisemmin oli kiva tehdä aina läppärillä niitä tehtäviä, mutta nyt on kiva tehdä ihan oikealla iPadilla tehtäviä. Ja sitten oli kiva kans, aika monet otti niinku sillä iPadin kameraa kuvia meidän opettajasta, pisti niitä sitten niitä taustakuviksi, se oli noin hieno näköisen taustalla, kun noin semmosia tilannekuvia siitä meidän opettajasta. Mutta tänään myös koulussa tapahtui niin, että minä sain sen mun matikan kokeen takaisin sen yhden puuttuvan, kun tiedätte varmaan silloin perjantai-vapaa-päivä, niin torstaina, kun saatiin koke takaisin, niin mä en saanut sitä mun matikan koe takaisin, niin tänään mä sen sain ja tässä se on ja minä näytän teille vähän se, että mitä sain. Katsotaan tälle, pidetään taas mun nimi tuosta pois, noin, niin sitten päästään tänne näin, niin 8,5 tosiaan sain, ja täällä oli tehtävänä, niinku, että niinku, ekana tehtävänä, että ratkaisti laskimella, ei tarvinnut mitään välivaihetta tai mitään, niin tuossa näette, että kummosia laskuja meidän laskin laskee ihan niinku ilman mitään välivaihetta tai mitään, niinku tuon vaan näpytteli laskimeen ja sitten sai vastauksen, ja sai melkeinpä ilmaiset 6 pistet siitä. Sitten oli myös tuollainen analyyttisesti laskettava juttu, että piti tuollainen polynomia jakaa tekijöihin. Siinä on käytetty synteettistä sijoitusta ja haettu tekijäehdokkaat. Ja sitten sieltä saatu juttuja jatkuu tuolla tehtäväkohdassa 5, koska tosiaan mä en laskenut 5 tehtävä, kun yhden saa jättää laskematta, niin jatkuu tuossa sitten tolle, niin saatiin yhteiseksi tekijäksi, tai tuollaiset tekijäksi sitten tollaiset. Sitten joku kakkostehtävä olikin siinä jo. Sitten löytyy 3. Ja tässä on kaikille ala-astelaisille, että kannattaa muistaa sitten jakokulma. Tämä tuli tosi suurena yllätyksenä. Niin kuin mitä jakokulma täytyy vielä muistaa, niin tosiaan lasketaan vielä lukiossa jakokulmalla sitten. Mutta mä laskin tässä synteettisellä sijoituksella, niin ette näe kummasta jakokulmaa siellä nykyään. Et nykyään jakokulmalaskussa on sitten sellaisia, että että esimerkiksi x toiseen tai 2x kolmanteen plus x toiseen miinus 2 jaettuna x plus 1, niin sellaisia vaikka jakokulmassa lasketaan, niin vähän haastavampia. Ja sitten kun päästiin laskemaan sit niitä eka kertaa silloin tunnilla joskus, niin meidän opettaja ensinnäkin oli silloin sairaana, että meillä oli annettu vain moniste, että sanottiin, että tässä on tämä asia ja tehkää, sitten kukaan ei tajunnut sit ollenkaan mitään, miten se jakokulma toimii tai mitään, mutta kiva juttu, että sellainenkin tuli takaisin. Sitten että sit löytyy ton tehtävän lisäksi, että löytyy tämä määritän numeristi integraalin toi 5 desimaalin likiarvo. Joko tollasella tai tollasella jutulla, niin mä sain tämän. Tämä oli yksi semmoinen, minkä mä luulin ihan varmaan, että menee väärin, koska 5 desimaali, sitten tuli niinku 1,1000. En niinku mä olisin olettanut, että 5 desimaalin likiarvo olisi ollut jotain niinku 1,13587, jotain tollasta tyyliä, mutta ne on aika tasan tolle, niin se oli hyvä. Ja sitten tämä viimeisen, mikä meni sitten vielä väärin, niin oli sitten numeristi 5 desimaalin tarkkuudella tollasen pienin positiivinen ääriarvo, joka on puolitus menetelmällä, niin tässä mä sain tollasen sitten siitä 5 desimaalin likiarvo, niin 0,0000, niin tuon mä arvasin kyllä meni väärin. Sain sitä yhden pisteen. Ja sitten viimeisellä sivulla sitten oli vielä, että tollanen lasku piti laskea laskimella ja silloin kun n on noita eri lukuja, ja sitten piti kertoa miten sen sai, että koska tuonne olisi voinut taas vaan laskimen pistää, niin sitten se piti kertoa, että sai täydet pisteet.
että kuitenkin jotain piti osata. Mutta tosiaan, mikä tässä mua eniten ihmetyttää, niin on se, että mä en nyt tiedä, toi varjo vähän tulee, mutta 31-36 pistettä ja sitten mä saan siitä 8,5. Niin se oli vaan 5 pistettä vajaa ja sitten 8,5. Että niin, kyllä sit olisi pitänyt ainakin 9 saada, 9,5 olisi voinut tulla tai jotain, mutta onneksi tosta kurssista sit sai vaan suoritusmerkinnän, niin se on hyvä. Ja mä muuten unohdin avata joulukalenteri, se on tässä ihan vieressä, by the way. Avataan tosta noin Smurfin lahjaa, katsotaan mitä sieltä löytyy meille. Smurfi, anna minulle lahja, sieltä löytyy, mitä se on? Se on joku joulupukki. Ihana joulupukki. Mutta sitten mulla on vielä yksi asia, mistä haluan keskustella tässä, että tai hehkuttaa tai jotain. Että mä en uskonut, että tällaista olisi tullut Suomeen. Nimittäin minä olen ostanut liput, 2 lippua, itse asiassa säkö tulee mun mukaan. Niin Turkuun tulee tällainen kuin Score Music from Video Games. Eli siis niinku orkesteroitu videopelimusiikki. Mä olin tosi yllättynyt, kun mä kuulin tosta. Eka kun mä luin siinä, mä ajattelin, että joo, toi onkin Helsinki tai joku tällainen. Mutta niinku Turkuun tuli videopeliaiheinen konsertti, niin siinä oli siis ihan pakko päästä, koska mä tykkään ensinnäkin videopelimusiikista tosi paljon. Ja jos ne on niinku orkesteroituina musiikit, niin siinä on ihan jäätävä hyviä. Mä oon tosi suuri orkesteroidun videopelimusiikin fani ja orkesteroidun musiikin yleensäkin, että se kuulostaa mun mielestä tosi hienolta, kun on niin paljon eri soittimia. Että kun orkesterilla saadaan niin paljon eri voimakkuuksia, niihin soittoja, kaikkea ihanaa ja hauskaa. Niin tonne oli ihan pakko päästä. Säkön kanssa tosiaan mennään kahdestaan. Niin jos asutte Turussa tai Turun seudulta vaikka ihan mitä päin Suomeakin, niin kuin esimerkiksi mä näin Facebookissa, että Helsingistäkin lähti porukkaa tulee Turkuun ihan ton takia vaan, niin tulkaa ihmeessä, varsinkin jos tykkäätte videopelimusiikista. Mä itse asiassa näytän tuosta tietokoneelta, siellä on vähän tietoa siitä, ja myöskin, että täällä on lippupalvelu on lippupalvelu.fi kautta blä blä blä, niin on se toi TFO, Score Music from Video Games. Niin tää lukee, että sisältää videopeleissä niin kuin Last of Us, Uncharted, Sonic the Hedgehog, Final Fantasy ja Journey. Et jos noista ainakin tykkään, niin sitten kannattaa tulla. Mutta tosta noin mitä siellä soitetaan, niin jos ei siellä soiteta Nintendon pelien musiikkiin, niin sit voisi melkein sanoa, että se on rikos niin kuin videopelialaa tai videopelimusiikkia tai mitä tahansa vastaan, koska vaikka ette tykkäisi niin kuin Nintendosta ollenkaan tai sen peleistä, niin jos te kutsutte itseänne HC-pelaajiksi, niin pitäisi ainakin ymmärtää se, niin kuin miten Nintendon pelit on vaikuttanut pelialaan ja nykypäivänkin peleihin. Että jos ei tuolla ole Zeldan tai Marion biisejä, niin sit kyllä. Vaikka mä olisin niin kuin Nintendo fani, niin silti mä olisin vähän sen, niin kuin, että kyllä sen on pakko tulla, koska Nintendo on vaikuttanut varmaan kaikista yhtiöistä eniten, ainakin verrattuna Sony ja Microsoftiin, niin kaikista eniten videopeleihin. Esimerkiksi vaikka Mario 64, joka on kertaa käytetty 3D:tä hyvin ja vapaa-kameran liikutteluun. Että semmoista. Mutta tonne siis mennään 22. päivä maaliskuuta 2014, lauantai kello 2. Niin ehdottomasti suostan tulemaan, tai en mä nyt oikein voi suositella, koska mä en tiedä kuin hyvä laatusta on, mutta mä toivon, että se on hyvä laatusta. Mut niin, tosi kiva. Mutta tosiaan tässä on nyt tämä luukku, 9. päivä maanantai, väsyttää. Tänään pitää mennä varmaan aikaisemmin nukkumaan, koska mä en halua olla koko viikkoa näin väsynä, mulla on silmätkin ihan punaisia. Varmaan. Mutta tulkoon mukaan huomenna, toivottavasti on jotain pirteempää silloin. Kyllä mä ihan hyvin mun mielestä mäkin olin piirtää tässä joulukalenterissa, mutta nyt mä menen ihan masennuksen kuitenkin tämän jälkeen, kun kamerat sammuu. Mutta huomenna jatketaan, huomenna on 10. päivä joulukuuta ja silloin teemme jotain muuta. Tai sitten taas puhutaan jostain jännästä. Hei hei!